Tämä ei täällä on poliljoilevat pahoja. Ausi! Arvaa, että tulee! Tai niinku Donkey Kong. Donkey Kongin testaat näitä polderia. Ei jos käy vaan alimmaan. Ne. Niin just tollai. Niin kaikki noi katolla olevat kulutukset. I'm coming. Let's go there. Ai me menin toikin. Täädy vaan sanoa, että te ootte trollannu mun talosi. Ehkä. Hells in care. Ei, Miten mä ootin hajottaa? Ouch! It hurt! Ei voi hajottaa ilman etelä. Kaiva alien! Kaiva alin. Niin, kaiva alin. Joo. Ahaa. Voi estää. Seuraavalla kerralla pitää tehdä. Ai niin, Patteri, toinen juttu. Älä. Yritä etsiä meidän salainen kaljapaikkaa. Et löydä sitä. Läki. Mäkin on nykki tää toimii, mut ei sanonut hyvin. Oi hitsi, tyhmä kuide! Tyhmä kuide! Jää miu kuide! Miten ihmeestä toimii? Tää on komee. No mene kattoo kuinka paljon kaljaa siellä. Mene kattoo kuinka paljon kaljaa siellä varastossa. Joo, kyllä mä huomaan. Joo. Ihmissu, sillä on bileet meidän kaljavarastossa.